No niin pojat, valmiuteen! Matti! Näkö? Sä ja Keijo kanssa. Mä en oo sukeltanut kuin harjoituksissa. Ei meistä kukaan. Luuletteko, että nuo kauppalapoja? Olisiko rippikoulua käynyt? Hyvin se menee. Nopeaan sisälle poika kantoon ja samasta reiästä pihalle. Keija tulee aivan perseessä kiinni. Valmis. Ei oteta letkua. No hyvä. No niin, tuokas rimpulat syömään. Täytyy teidänkin saada vähän lihaa luiden päälle. Mulla tässä kuulee oma tevä. Joo, en mä sua pyytänytkään, vaan noita nuoria komeita miehiä. Nuoria. Matti Koko, tulkaas nyt, puhutaan Eskosta paskaa. Ai Eskosta. No kai se sit on pakko. Oi ristusteerän kanssa. Sä tiedät, mitä sä oot näille ihmisille tehnyt. Ja se saa nyt luvan loppua. Sopii yrittää. Mä pistän sut kuriin. Antaa tulla vaan. Mä odotan. Kerkeäisikö se lähteä töistä vähän ennemmin tänään? En mä oikein tiedä. Työmaan koneet on ollut niin ristuksen herkkiä menemään jumiin. Kuinka niin? Ei kun sitä vaan, että voitais laittaa vähän paikkoja kuntoon täällä, jos sä äiteesi isäskin tulee huomenna käymään. Ai niin, huomenna on jo keskiviikko. Pitääkö mun ajaa parta sitten? Ei sun tarvitse. Oot niin komia justihi tuollasena. Tuo mä nyt olisin tietynyt sanomatta.